Uba, pira, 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 pira. Uba. Uba. Dobre. Hyvä, nyt meni hienosti. Ja alas. Riittää ykkönen. Pidä. Hyvä, pidä. Noi, ja alas. Hyvä. Ja pidä. Hyvä. Pidä. Hyvä. Pidä. Hyvä, ja alas. Hyvä. Pidä! Ei se onko tahosta kiinni vaan, hyvä! Pidä! Hyvä! Noi, hyvä! Noi! Niin. Pidä. Hyvä ennätys. Hyvä. Hyvä. Hyvä! Erittäin hyvä! Dobre! Kyynärpäät ylös! Sillä lailla just! Hyvä. Ja ala. Ai ylös, hyvä. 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 Erittäin hyvä. Kyynärpäät ylös sieltä. Hyvä. Ja alas. Aa ylös, hyvä. Hyvä, nyt oli hyvä ylöstyötä. No, hyvä.
up, up, up. And big chest. Push through. Alt, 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 alt. Good. Yes. Ja ylös. Hyvä. Rintakehä isoksi koko jalalla. Oi, hyvä. Ja ylös. Hyvä, hyvä, hyvä. Hyvä. Koko jalalta. Pidä, pidä, pidä. Hyvä. Tule, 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 tule. No niin. Loppuun saakka. Kaikki vaan. Tule ylös! Nyt! Ei, koko ajan.